Tavallisesti nukahtaminen kestää 5-30 minuuttia. Eli se nukahtaminen saa kestää sen puoli tuntia ja se on silti vielä normaalia nukahtamista. Eli vähän riippuen siitä, että kuinka lähellä se vauvan niin kuin väsymyksen aallonpohja on, niin sitä nopeammin vauva pystyy nukahtamaan. Jos se väsymyksen aallonpohja on vasta niin kuin tulossa, niin saattaa olla, että se vauva tarvitsee vielä jonkin aikaa siellä sängyssä nukahtaakseen. Mutta jos nukahtaminen kestää säännöllisesti yli puoli tuntia ja se niin kuin häiritsee vanhempia tai ahdistaa vanhempia, niin sitten voi esimerkiksi kysyä ammatti-ihmisiltä vähän tukea siihen, että miten me voidaan niin kuin kannustaa tai tukea vauvaa siinä tilanteessa, että se nukahtaminen ei kestäisi niin pitkään.